No niin, tervetuloa kaikille akaalaisille ja muille ihmisille, jotka olette tulleet lähikunnista ja ellei kauempaakin tänne näkymä 2010 ympäristötaidon näyttelyn avajaistilaisuuteen. Eli minun nimeni on Pekka Ruuska ja toimin tämän vuoden näyttelyn taiteellisena johtajana. Eli jos täällä on sellaisia teoksia, jotka esimerkiksi ärsyttävät joitakin poikkeuksellisen paljon, minä olen se henkilö, jolle voitte vastata siitä, koska minä olen ollut loppupeleistä se henkilö, joka on lyönyt lukkoon, että mitä teoksia tämän vuoden näyttelyyn tulee. Voisin lyhyesti käydä hieman läpi, että mitä tässä tänään tapahtuu seuraavan puolentoista tunnin aikana. Eli tästä eteenpäin Akaan kaupungin edustaja kertoo meille kaikille urheilu- ja kulttuuriministeri Stefan Wallinin terveiset. Hän on kirjoittanut... Hän on kirjoittanut näkymälle kaksisivuisen tervehdystekstin. Ja Stefan Wallin toimii siis tämän vuoden näkymän suojelijana. Hän ei valitettavasti itse päässyt paikan päälle, mutta toivottaa kuitenkin kaikille meille lämpimät terveiset. Elikkä tämän jälkeen, kun tämä Wallinin terveiset on esitetty, kutsutaan kaikki tämän vuoden taiteilijat tänne lavalle, josta seuraa pieni kukitus sekä jokaisen pieni henkilökohtainen esittely. Ja sen jälkeen meille esiintyy trio Impronautit, jonka jälkeen tulee pieni muutama minuutin paussi, jonka jälkeen Mia ja Harri Joki esittelevät performanssin täällä lavalla sekä Junko ja Josvi.